Niin. kartanomainen Aivan. ilme tähän 30-luvun kivitaloon, joka nyt rupeaa näyttää oikeastaan 50-luvun rintamamiestalolta. Niin, no hei, kukaan uskoisi, että siellä on haljennut kivitalo sisällä. Tässä oli meidän kaikki aiheemme tällä kertaa. Viikon kuluttua Me tehdään Tiinan kanssa märkätiloja ja laatotetaan ja sinne vederistyksiä. Sitten me tutustutaan Risto-Matti Ratian suunnittelemaan talomallista. taloyhtiön puolella on aiheena remonttisuunnitelma, eli miten se tehdään 5-10 vuodeksi eteenpäin. Niin, ja sen lisäksi me uusitaan laatta-saumoja. Eli näillä aiheilla mennään ensi viikkoon. Nyt oikein paljon kiitoksia seurasta ja Moi! nähdään jälleen.